Joo, näin tehdään tämmönen ihan pulloraketti. Otat niinku tämmösen PVC-putken, sit pistät siihen jotain kuminauhoja tai jotain tämmöstä tähän päähän. Sitten tällaisella pullon vedellä pistät sen tohon vaan noin. Sitten niin, tämmösen ihan kompuran tähän pistooliin pistät tuon kuminauhaan ja sitten tän ihan putken siihen kiinni. Noin. Sitten tää päräytää pullon veden. Joku kolmasosa tästä pullosta tälle. Se pistää. Sitä pistetään tästä. Näin. Nyt. Ei toimiva kompura. Nyt tunkee sen tohon putken päähän tolle. Sitten tää on nyt valmis ammuttavaksi.